Hello, Sankokin täällä taas ja ai ai ai. Jai, jai, Hei, jai, jai. ollaan tällä kertaa ei olla Diversity 2 parissa, vaan Diversity 1 Kyllä. parissa. Hei, hei, eli päästään pelaamaan monimuotoisuus ykköstä ja jälleen kerran hienoa puslea, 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 kyllä, puslea, puslea. On... Mä sitä arkkua auki. No, sä et siis saa. Diversity is only available. Kyllä, ihan sama. Ja no täällä niin, on let's go. Welcome-kirja. Meidän ei tarvitse lukea sitä, me ollaan luettu kaikki readmeet. Trivia introduction, Arvedur Arena, introduction, jo. Menis tänne. Kyllä. Mä laitan sinne ja... Wooli tänne chestiin, näin. Hei! Yes. Okei, okay. Täällä on ehkä vähän erilainen tää, koska tää on vanhempi. Niin, niin, tää on vähän erilainen tää. Tää katsotaan tineen. Kuinka paljon erilainen. Analyzing item, please, tän back. No ja sinne tuli villa. Okei, okay, good, now you understand how to build a monument. Okei, okay, selvä, elikkä päästä eteenpäin. Hei, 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 hei! Me tosiaan mennään ekana... Ei puslea ainakaan. Ei, ei, ei puslea. Ei puslea. Mennäänkö areenaan? Ei, ei mennä areenaan vielä. Tota, koska me halutaan aloittaa nää hienosti. Ei. Okay, introduktio, meidän pitää katsoa vinkit, eli parkour, ei huijaamista. No olipas hyvät vinkit. Jaa, ei sen noniin, olekaan kaikkea. Oho, noniin, mä etin tippua. Noniin, oi, noniin. Saa nähdä, miten meidän parkourit, no. Oi, että tää on ihan hirviä vaikea. Oli. Siinä ei tarvinnut kirjaimesti kuin juosta. Ting, ting, ting. Oho, nyt pitää, mä olisin kuse. No ei se haittaa. Etkö sä, no. Mä annan sun, mutta ei se haittaa. Silti on niin pro. Oho, säkin on se tippu. Sairaan nopeet eteenpäin. Me oi, vaan juuri oi, tästä. Oi, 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 hidastuu vaan. Oi, no niin, kato. Oi, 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 boing, zoing, doing, doing, oho. Hei, mä kämmään nyt joka ikisen hypyn. Joi, no niin, kato, kun mä menin sairaan nopeet, niin sun pitää ottaa mut kiinni täältä. Saat sä mua kiinni. Oi, joo, saan ihan helppo. Et sä, oi, mä niin päästän tällaisia... Hienoja, tyylikkäitä ääniefektejä, jotka häiritsee sua, niin mä pääsin ite nopeampaan tänne loppuun. Oing, bunniho, oing, bunniho, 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 bunniho. Ei, me ei olla minkään CSS:n parissa, niin älä nyt. Tää on sellainen bunnihop-systeemi siinä, että täällä on tällaisia pressureleit, come on. Ai jävä missas, oi voi. Miten siis, tähän menee koko ajan entistä enemmän eteenpäin. Ja mut näissä on ikävä, näissä kun kämmää jossain lopussa, niin tiedätkö, on pitkä juoksu takaisin. Mm. Ai että, oli mukava hyppy. Mitä? Nää sais mennä vähän vaikeammaksi kieltämättä, koska nää on vähän helppoja tällä. Oi, shit. Heti kun sanoin, että... Miten tästä voi niinkö olla häviämättä tuosta? Heti kun sanoin, että on helppoa, vaan kämmän nyt... Neljäs kerta, kun mä kämmään to. Viides kerta, kun mä kämmään to. Ei tässä tuu yhtään mitään, että tää niinkö heti tää yksi pusle ei vaan suostu ratkeamaan ollenkaan. Ei oo putsle... Siis mä kämmään nää ensimmäiset hypyt. Ei, hyvänen aika, Klyffi, missä sä meet? Tuu jeesiin mua. Mä teleportan kohta sinne, jos mä pääsen eteenpäin. No mä nyt haluun olla kämmäämättä tätä hyppyä. Ei... Oi, tässä pitäisi olla joku kämmäyslaskuri meillä, koska niinku... No ei se haittaa, ei se haittaa. Mä oon kohta siellä, niin saadaan loppu. Nyt, mene. Huh. Näin, okei, en mä tarvinnutkaan teleporttia, eli tästä vaan eteenpäin. Noni. Joo, se on ne, minkä mä kämmäsin noin varmaan 7 kertaa. Ei, vähintään 7 kertaa. Ei tässä ole kovin vaikea. No, ei ole kovin vaikea, jos sen niinku pääsee ilman, että kämmää sen. Oho, suoraan seinää päin. No ei, kato, just näin. Näin se menee. Huinoni. Klyffi pääsi vähän nopeampaa kuin minä. Ai että. Oi, että nämä ladderit on aina niin mukavia, kuten tosta sen huomaa. Ei, ai jaa, sen pääsee noinkin. Okei. Ei, hei, ja sitten jätkät. Mitä ihme? Mä hyppäsin vikan hypyn. Hienoa. Kämmäsin ihan viimeisen hypy. Noni. Tää on kyllä vielä niinku helppoa. Kyllä mä odotan, että tällä vähän vaikeampaa tulisi jossain vaiheessa. Oi että, siis mä koko ajan kämmän tohon samaan kohtaan, joka ei sinänsä olisi vaikea. Miksi mulla menee tää hyppy päältä, tai sitä juoksu päältä? Miten? Oho, nyt mäkin kämmäsin. Noni. Miksi tää ota kiinni siitä tikkaasta? Oikeesti. Me kämmätään nyt naurettavan helppoja hyppyjä molemmat. Nää, koitas nyt, ei se hyppy niin vaikea. Noi. Tää ei ota mun sprinttiä aina. No niin, nyt ihan rauhassa, Klyff. Ihan rauhassa, Klyff. Oi! Mä en sano yhtään mitään. Mä en vaan sano yhtään mitään. Ehkä se on parempi. Siinä, venä hetki. Hyppää ennen kuin meet siihen. Hyppää Vähän. Siitä eka. Okay. Koska jos et sä hyppää, niin sä et pääse siihen väliin. Ei jos seinä yläpuolella. Nyt äläkämmää. Okei. Okay. No niin, kato, se meni hyli. Hyvä. Nyt sairaan nopea. Tää on niinku se vesiparkko. Nyt on vesiparkko. Hei, mä voin boostaa sua. Okei, okay, kiitos. Tää on vähän, sit boostataan lisää. Ei! Huono boosti.
No, mä menen täällä edellä sun puolesta. Tarvitaan korvaboostia täällä, niin. Korvaboosti, kyllä. Badumts. Insert korvaboosti hier. Kyllä, korvaboosti. Hyvä, hyvin pääsee eteenpäin. Oi, siis tää on kyllä vaikeinta parkouria ikinä. Tää on niin vaikeinta parkouria, että pääsee puzzlekin jo helpomaan oloon. Tydydydyn. Niin, niin. No, putzleen ei todellakaan hyi. Traumat vielä viime putzlesta. Kyllä. Checkpoints! Pääsit checkpointille. Eli, joo, sit on vähän jääparkouria. Jääparkouria. No niin, mikä se mukavampaa? Tää menee helposti. Noi. Ei. Se menee vähän niinku ylös alas. Mä en uskalla hyppiä näitä niinku yhtenäisesti. Kokki, sä olit mun tiellä! Oliks sun pakko kämmätä siihen? Mä en nähnyt sitä blokkia, kun sä olit siinä tiellä. Siis nää on niin loogisia hyppyä, sä niinku epäilet, että siinä ois niinku erilainen blokki sun edessäs. Ei sitä koskaan tiedä! Sä et pääse juosten yli, koska se niinku sun vauhtis vaan kasvaa. Aivan. Aivan, koska jäätä. Niin. Mikä lagi toi oli? Täällä tulee vielä parempi, hauskempia hyppyä, koska näit... Oho. No näin se pääsee. Hei, onneksi on sprinttinappi keksitty ja tossa se oli just. Totta kai. No niin, katsot pikkuhiljaa näkin etenee. Kohti maalia, ehkä. Kenties! Venä, kun sä pääset näihin hitaisiin hyppyihin, niin että sä nautit. Oi, että varmasti voin kuvitella sen nauttimisen. Yeah! Ei, ja se viimeinen taas. Tiks. Oks mä sanonut, että viimeinen hyppy on se, missä kaikki kämmää? Tää on vaikea. Ei, shit. Se on jotenkin niinku... Siinä pitää mennä eka reunalle. Ja sit... Ei, pääsin. Ei, miksi tää hyppi? Pääsin. Miksi sinä hyppäät, peli? Pääsin. Vielä muutama hyppy. Mene. Kyllä. Huhhuh. Mä sanon, nää hypyt oli erittäin intensiivisiä hyppyjä. No on, joo. Kyllä se Glyffi joskus älä sano, fensehyppyjä. Noni. Come on, menepäs nyt siitä hyvää peli. Okei, nää on vielä, siis mulla on ollut se nyt tänään, mä kuvasin muutakin parkouria, että oikeasti aina kun mä sanoin, että menee hyvin, niin ei kestä kuin 3 sekkaa, niin sä kämmäät sen hypyn niin huolella. Se on, kun se kuuluu asiaan. Noni, chestiparkouria, no johano hei. Se on varmasti oikein mukava. Ai niin, kun näissä ei pysty sniikkaan reunoilla, se on se ongelma. Meneekö Glyffi hermo? Mulla menee pikkuhiljaa hermut tähän. Ei! Ei ollut lähellä. You don't have permission to use this command. Joha ai, on. Eiks mä oo opannut sua? Sä et oo varmaa. Ai niinku sä oot Deop Glyffi. OP Mailari. Miks sun minenikki ei voi olla Glyffi? Se on hyvä kysymys. Oho. Katsotaan. Ei! Sit mennään uusiksi. Meidän kämmäsin hypyn. Mä ehtiin tippua tosta, mutta aita pelasti. Joo. Mä näköjään skippasin tuo aitaparkour, mutta se ei haittaa. Se oli muutenkin varmaan aika rasittava parkour. Se oli suht helppo. Noni, mennä nyt nämä viimeiset hypyt vielä. Nyt en halua kämmätä uusiksi. Tässä oli joka ikisestä Minecraftin itemistä päätetty. Oho. Joo, siinä oli tarkoituskin vähän niin tippua. Okei, tuo oli eli Easy peasy lemon squeeze. Lemon squeeze. Jotenkin mä oon kuullut tämän jossain vaiheessa. Olisiko sellainen kuin C-S? Shit. Mitä seinämäs? Mikä? Kämmäsitkö sä siihen ihan samaa? Joo. Noniin. Mä en siis tiedä mihin... Oi, ei, taas eka hyppy. Noniin. Miksi tohon ei voitu laittaa sellaista teleport-systeemiä tai jotain vastaan? Mä en tiedä. Äläs nyt naura yhtään siinä. Kyllä, pitäähän se nyt välillä vähän niin huvittavan näköistä. No on, kun niinku feilaa nää heille. Ei, mitä mä tein? Mä en siis tiedä, mitä mä tein. Mä sniikkas... Joo! Sit oi. Ei, sä menit... Sä tulit mukana! Jääpä meni! Sä tulit mukana! Parkouria. Pistä se sinne se. Okei. Mut hei, tiiätsä, tää oli yllättävän lyhyt. Kyllä, tää oli yllättävän lyhyt. Pitäisikö me pelata vaan toinen perään, koska tää ei ois 10 minuuttia tää episodi. No tää on aika lailla 10 minuuttia. No okei, jätetään se tähän ja mennään nää taso kerrallaan. Niin mennään taso kerrallaan, eikö siis ihan vaan sen takia mä mietin, koska nää saattaa nää tasot olla vaihtelevan pituus, että joku saattaa kestääkin 20 minuuttia, tai siis silleen tosi kauan. Mun mielestä se on niinkö... Glyffi. Miten sä onnistuit tuossa? Haluatko sä auttaa? Huido vähän. Okei, mä huidon vähän. Hit me. Oi! Joo, no niin. Hei.
No niin, no hei, sä pääsit siihen! No en päässy lähellekään. Sä huidot väärässä kohtaa. Okei, mä huijon sut siinä. Ei. No, mä tuun itekin huitoon. Älä nyt sinä, älä nyt tule. Mut hei, no, tosiaan. Niin. Jos piditte meidän parkourista, niin jättäkää ihmiset tykkäysnappia. Käykää tsekkaan Glyffin kanava, löytyy descriptionista. Ja käykää... Käykää tsekkaan Kokin kanava, löytyy myös videon kuvauksesta. Kyllä, ja me palaillaan tosiaan ensi videon parissa, ja se olisi sit vaan moi moi. Hei hei, moi moi moi.